Arin, fly, 3. Komentopaikka, täällä etulinja, meillä on putki jumissa. Perkele! Älä viitsi, lintuja meidän pitäis ampua. Vaikka suotka kello 3. Missä? Pojat, jos tulee nyt eikä 15 päivää. Peräytykää! Herra kenraali, pyydän lupaa puhutella. Lupa myönnetty. Linja on murtunut. Tarvitsemme lisäjoukkoja välittömästi. No, me lähetetään mitä me saadaan hallittua kasaan. Poistukaa. Onko siitä erikoisjoukkueesta kuulunut mitään? Siis mistä erikoisjoukkueesta? Sen ja sen erikoisjoukkueesta. Mistä joukkueesta? No sen ja sen joukkueesta. Siis minkä ja minkä? No sen ja sen. Kenen ja kenen? Sen ja sen. Siis kenen joukkue? Kapteeni sen ja sen erikoisjoukkue! Sen ja sen joukkue. Niin. No onko? Ei. Perkele. Radisti. Ottakaa yhteys sen ja sen joukkueeseen. Kapteeni sen ja sen. Kapteeni! Nyt on radio paskana, mutta niin on venäläinenkin. Joukkueeseen ei saada yhteyttä, herra kenraali. Ottakaa yhteys lähimpään komentopaikkaan. Herra kenraali, tämä on lähin komentopaikka. Voi perkele. Ota meis keskirapa. Niin, herra kapteeni. Siis missä me olemme? Mitä täällä tapahtuu ja mikä homman nimi ylipäätänsä on? Kapteeni sen en yhtään tiedä. Niin no, ainoa mitä me voidaan nyt tässä tilanteessa tehdä on päästä takaisin Suomeen. No, paljonko tässä on matkaa ja paljon tässä on ryssiä välissä? Niin no, mitä nyt arvioisin, niin matka olisi semmonen 100 kilometriä ja ryssiä välissä semmoset satoja tuhansia. No, ei se mitään, jos me 25 kilsaa päivässä marssitaan, niin... Ryssä tulee! Ryssä tulee! Pojat, linjaan! Linjaan! Asemiin! Ryssiä! Herra kapteeni, Niin. meillä tulee loppumaan ammukset, ruokaa ja miehet parissa päivässä, ellei me kiihdytetä tahtia. Sotamies, ainoa asia mitä me voimme tehdä nyt on yrittää selviytyä. Herra kapteeni,
Mistä te olette muuten kotoisin? Olen Äkäslompolosta. Mikä on etunimi? Herra kapteeni. Herra kapteeni. Jatkakaa pojat. Как возможно, что один финский взвод добирался за нас? Может быть, финны только забыли про этот взвод. Или пошли мы. Прошли мимо мне и они. Тихо! Я разрешаю вас, если вы, идиоты, не говорите что-то полезное. Полезное! Извините, товарищ генерал. Я слышал, что этот взвод лучше, чем остальные финны. У них лучше оружие и лучшая подготовка. Я слышал, что они бессмертны. Я слышал, что они чудовища, которые едят все в шляпе. Дерьмо! Ух ты! У нас знания о них. Нет, у нас нет знаний. Это... Их зовут взвод Сенинен. Нет, Сенинен. Наш радист, который уже мертвый, отправлял эту информацию. Ничего другого. Нет. Если вы не будете приводить в исполнение, получите такое же ображение. И такая ситуация требует крайние поступки. Взвод Сенинен надо уничтожить. Kyllä oli kova meno tänään. Ryssä painaa päälle ja miestä kato kuin heinää molemmin puolin. Aivan, kunhan täältä vielä kotiin pääsis. Ja vielä saadaan lomaa. Onks muuten tulta? Eikö sä muista, viimeiset röökit meni niitten venäläisten kurstelmissa? No persi, niin se olikin. No mistäs me röökit siis hankitaan? No suomalaisen saadaan, kunhan sinne asti päästään. Nyt jumalauta jätkät hiljaa. Valmistautukaa. Ryssä painaa joka suunnasta ja puillakin on korvat. Ei jumalista millaista sakkia. Ryssä painaa joka suunnasta. Ilmasta, maalta, mereltä, ylhäältä, alhaalta. Nää puhuu vaan röökistä. Aivan. Eikä siitäkin kyllä aika perkeleesti mieli. Ei tästä kartasta saa mitään selvää. Mitä? Ei tästä kartasta saa mitään selvää. Puhu kovempaa, mä en kuule, kun toi granaatti räjähti tossa vieressä! No siis, ei meillä ole edes kompassiakaan. Se räjähti, kun piti sotkaan tunkea. Mut kyllä se oli sen arvosta. No komeastihan se räjähtikin! Aivan. Mitäs ruokapuoli? Onks meillä hyvin muonitusta? Kyllä! Meillä on säkillinen lanttuja! Pojat, suu kiinni rivissä! Mistähän me ollaan näitä aseita saatu? Meillä on kaiken näköisiä rynnäkkökivääreitä ja konepistooleja. Ja Iivanalla ainoastaan pulttilukkoja. No tuo upseeri Korhonen sanoi, että se on Amerikassa edeltänsä saanut lahjaksi. Oma konepistooli on ainakin Saksassa tuotu. Sieltä ne niitä lähetteli. No. Toivottavasti muuten päästään sitten kotiin täältä. Sain pojan just Helsingissä. Sä tiedät mitä ne tekee sun pojalle, jos ne pääsee Helsinkiin asti. Ei puhuta siitä, vaan päästään pois täältä. Venäläisten taka-asema 500 metriä edessäpäin. Niillä on siellä muonaa ja ammuksia. Tavaraa lähettävät sieltä rintamalle. Niillä on myös siellä tukijoukkoja. Korhonen, Hillo, nyt pieni neuvonpito. Noniin, edessä on siis noin 500 metrin päässä venäläisten taka-asema. Eikä ne kato taaksepäin niin kuin kunnon ryssään kuuluukin. Nimenomaan. Aivan. Elikkä Korhonen, No. nyt otat muutaman miehen. Meet sinne, haet meidän ruokaa ja ammuksia. Ja tapat, lanaat, ammut, listit, kaikki mahdolliset liikkuvat, mitä siellä on, karhuja, oravia, ryssiä, kaikki mahdollinen. Nimenomaan. Kyllä, aivan. Ja Hillo suojaa teitä. Ja se, mitä ette pysty ottaa mukaan, niin pistäkää paskaksi. Aivan. Luonnollisesti. Kyllä. Suomen nimi, Nuormaa ja muut, tulkaa. Liikkeelle. Ja Korhonen. Tuo mulle suklaata. Poistukaa. No niin, Salonen. Saa vihollisen takaa. Kai sen oikein käy. Hakkaa päälle, pojan!
Peräännytään ennen kuin tulee lisää ruumiita! Kasapanos on viritetty! Korhonen! Niin? Hillo! Herra kapteeni. Raportti! Keskirapo ja muutama muu kaatui. Ja erään saavattunut piti jättää sille tielleen. Entä missä mun suklaat on? Ne nyt unohtui. Ja Salonen. Taas aivan päin vittua. Onko kukaan muuten nähnyt Nuormaata? En nähnyt hänen kaatuman. En minäkään. Hän taisi jäädä vangiksi. Puhuukohan Nuormaa? Ei, se on koulutettu olemaan puhumatta. Ei se puhu. Ryssät saatana. Te häviitte tän. Olette nyt vankina. Siltä näyttäisi. Miksi te olette täällä? Mikä on komentanne? Kuka on kamintajanne? Täällä on nimiä. En kerro. Vittu. Puhu sinne valkoinen kapitalisti sika. Haista paskaryssän runkka. Puhu ja kerro, mitä haluan tietää, niin henkeesi saas. No aivan varmasti. No, ehkä tovarish Manlovevich saa sinun muuta mielessä. Спасибо, товарищ Василий. Продолжаю отсюда. Уйти. Sinä voi huuttaa niin paljon, kun sinä ikinä halua. Mutta kukaan ei kuule sinun huuttua täällä. Herra kenraali! Älä huuda, saata! Voinko puutella? Lupa myönnetty, radisti. Kappas me viesti venäläisiltä! Suomalainen joukko on tuonut huoltoaseman ja monta muuta joukkoa! Eihän siellä ole muuta kuin sen ja sen joukkue. Ei ole! Uskoisin, että he lähestyvät etulinjaa. Sitten on viestiä Marskille. Nyt on Piru merressä. Purimme salaisen viestin, jossa kerrotaan suurhyökkäyksen mobilisaatiosta. Taliantalon alueella. Nyt ne ovat päättäneet murskata meidät lopullisesti. Hyökkäys alkaa huomenna kello 4 aamulla. Perkele. Yhteys sen ja sen joukkueeseen on saatava. Selvä. Nyt on semmonen homma, että Nuormaata ei voida pelastaa. No eipä kyllä enää. Me ei tiedetä missä se on ja se tarkkaillaan aika varmasti. No noihan se on. Mutta me ainoa mitä voidaan tehdä on mennä eteenpäin. Suomi ei ole enää kaukana. No niin. Lähdetään. Kylläpä ryssä on edennyt nopeasti. Juuri missään ei näy taistelun jälkiä eikä niitä puniikkeja. No kyllä me niihin vielä törmätään. Viimeistään Helsingissä. Nuormaa! Vasta puolestasi! Tuolla niitä on, vai 200 metriä. Luulen, että ne odottelee meitä. Voi vittu. No motinkkeet, onko tässä vielä joudutaan? No niinpä, no nopeasti se tehdään. Mut mitä enemmän me niitä tuhotaan, niin sitä hitaammin ne etenee. Teka, hoidetaan homma. Matalan. Tonne päin.
No niin, Salonen. Tuossa ne nyt on. Mut nyt hoidetaan, hei. Mennään hitaasti ja ammutaan tarkasti. Hoidetaan homma siististi. No eivätpä ne tuota ole tänne. No ei kyllä. Ne meni lakkoon kuin heinäseipät. Onks täällä ketään eläviä tiedossa? Ei, tässä on yksi elävä. Ylös! Katos mitä täällä oli. Noniin. Kysy siltä, että puhuuko se mitään muuta kuin venäjää. Ты говоришь только по-русски? Jag talar också svenska. Vad var det befäl? Vi hade att patrulla mot en finska specialgrupp. No nu hittade du den. Vart skulle ni ha tagit oss? Meningen var att vi skulle ta er till första linjen för att avrätta er. För en varningsexempel till finnarna. Och spåra till ryssarna. De skjuter finnarna i första linjen. Jag tror att det är lite tvarten. Nej, nej, skjut inte mig! Jag har provat barn! Berätta oss vad det riktigt händer där i främsta linjen. Jag måste börja att ansvara. Ansvara eller vi skjuter dig. Salonen! Många gånger. Skjut dig. Nej, skjut inte mig! Jag berättar! Det börjar massanfall snart. De har samlat våra grupper tillsammans för dagar. Meningen var att vi skulle krossa fiendens ryggrad. Mitä se oikein sanoo? Nyt on kyllä asia niin, että parin päivän päästä Neukuilla on suurhyökkäys tiedossa. Meidän on pakko päästä etulinjaan ja varoittaa suomalaisia, niin kun on liian myöhäistä. Var är er näraste befälplats? 400 meter från här till dit. Kan ni gå? Jag har nu ju inte något nytt åt er. Det har du rätt i. Inte Perkele! Missä on radionne? Radionne! Jos radio on... Kiitos, hyvät herrat. Ota yhteys lähimpään suomalaiseen komentopaikkaan. Kyllä. No tuleeko siitä mitään? Mä oon ammattilainen, mä osaan nää hommat. Wir brauchen Artillerieunterstützung zum Koordinaten 41. Sofort! Und Mutter, ich habe Scheiße in meine Lederhosen. Wir brauchen Hilfe! Scheiße, Rusken! Meni Saksa. Ei onnistu. Eihän tässä ole mitään kiirettä No nyt tuli yhteys. Nonne, hieno! Nonne.
Noniin. Onko suomalaisten Etelä-Karjalan komentopaikassa? Hyvä. Me olemme juuri nyt venäläisten etulinjan Korsossa. Mistä me voimme mennä turvallisesti yli? Niin, no nythän on asia niin, että mistään ei oikein tahdo päästä turvallisesti niitä venäläisten ohi. Jaha. Mutta menkää Munasuon kautta. Se on varmaan kaikista turvallisin paikka. Okei. Mutta älkää nyt menkö siitä aukeaa läpi, koska siinä on avoin miinakenttä. Jaha. Siitä aukeaa läpi, koska siinä on avoin kenttä. Halo? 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 Saatana, se katkas piuha. No onneksi ehti sanoa se. Nyt pojat, mennään tosta suoraan Munasuon kautta, siinä on mennään avoimelta kentältä läpi. Avoimelta kentältä? No semmonen oli ohje. Mennään. Suomi. Suomi perskele. Saattapi olla, pojat, että riipaisen kovat kännit tänä iltana. Kapteeni, emme ole ehtineet tutustautua kunnolla. Minä olen Jaska Suomen. Mikä on teidän nimenne? Minun nimeni on